very cute. Voiks mä ajaa tota? Juu et. Mitä? No juu et. Juu et. Mä, mun faija on vanha rallikuski ja sekään ei halunnut uskaltanut ajaa tollais. Mä oon hyvä kuski. No joo, niin mun faijakin. Niin. Se ei uskalla ajaa niin, sille. Uskallan. Niin mä en uskalla antaa sitä kellekään. Tommonen sulle kuulemma pitää laittaa. Mitä? Sä mahtuisit tohon paremmin. Bro. Mä voin kantaa tässä. Bro. Laita tuolla sydän. Sä on sydän siinä. Laittakaa. Eikö se kisepöjä ja lehmiä ja noita syötte vittu? Oho. Oho. Se on noni. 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 Näittekö muuten? Näittekö muuten tota... Joo, haluan. Eikä molemmilta neljä. Joo. Kuma! Let's go! Let's go! Droppaan neljä sille. Kahdeksan peikäällä petti! Eiks me saada tuosta pippuhostia? Saadaanko me big hosti, koska me ei olla... Saadaanko me big host? Pese sitä! Joo! Kiva vielä joka toinen päivä vittu mattoa pesulle, kun joku vittu möhnökäsi on täällä. Saatana. Kun se ei oo ikinä silleen, että ne kaataa sinne omaan syliin tai jotain, vaan ne on aina siihen matolle. Ja toi matto on kärsinyt niin vitusti. Sitten kun toi matto imasee sen, niin sen jälkeen se on tuossa parketissa kiinni. Kohta mun parketti näyttää tältä. Samalta kuin teidän vittu. Aina. Sille kun tälle, että antaa yhden rullan sinne, vai? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh god! Fuck no! Fuck no! Fuck no! Fuck no! Okei, pakko. Mä pistän mutella, koska se voi olla täällä livessä. Hyi saatana! Vittu! Moni jo hinas vittu! Kuka sieltä tuli? Oh my days! Paljonko me mahdettiin tähän just häviöä tossa? Se oli 40 keissi. Kyllä tää jonkun 5 euroa maksaa. No 6 euroa! Mitä vittu, hän oli omat chatti. Toinenkin oli omat, no worries. Okei, chatti. Leikkaa. Näitä sä et laita mun pilluja, jos mä näyttää näytä. Sanon sulle, että sä oot hyvän näköni, niin sä otat sen pahalla. Niin, tai miten sitten se, kun sä sanoit, että vittu, se on pieni. Niin.